No niin, katsotaanpas nyt. Hommahan meni niin, että tästä on tulossa sen nauhahyömäkoneen vetopyörän laippa. Eli tämä akseli pultataan tähän kiinni tohon noin toiselle puolelle tosi. Ja mä hitsasin tähän sorvaamista varten tämmösen laipan ja viritin suoraan sen ja rupesin sitä syvennystä tohon kairaamaan ja siinä kävi näin siis aivan amatööri hommia. Sitten tuli tästä kolosta väliä. Mä en käsitä mitenkään. Siis täysin käsittämättä. Ihan mahdoton. No, tää tuli ajatuksissaan. Niin joo, elikkä nyt se on tehtävä niin, että mä liipasen tohon mikille vähän uutta rautaa. No ja aloitan uudestaan sen tuon kauluksen sorvaamisen. Joo, no ei tää vielä katastrofi oo tässä vaiheessa, mutta teettää vähän lisää työtä. Niin joo. Sitten kun tämä on saatu pultattua tähän kiinni lopullisesti, niin sen jälkeen se kiinnitetään tästä akselilta sorviin ja oikaistaan tämä toinen puoli. Lipastaan tuo akseli pois ja poraan tähän laippaankin tämän 24 millisen reijän ja mitään muuta vielä. No, siitä se lähtee. Jatkuu. Joo. No niin, otetaan uusinta otto. Eli mä mikillä räpsittelin tuohon vähän pienellä virralla lisää rautaa ja kokeillaan sorvata uudestaan tuo kolo tuohon. Joo. Mielenkiintoista. Tuohon tuli roiskeita aika raikasti, kun tuolla oven suussa hitsasin ja tuuli vei suojakaasut mennessään, niin rupesi räpiseen. No, kokeillaan, että jos olisi nyt tällä kertaa parempi tuuri tämän sorvuun kanssa. Palataan hetken päästä asiaan. Kuvaa. Elikkä nyt. Eihän sitä niin nätti tullut kuin aikaisemmin, mutta se on nyt rouhittu siihen. Niin kuin näkyy jäljestäkin, niin en alkanut hipistelee tätä pintaa. Käänsin sen, minkä veivistä irtosi, niin no, ajaa asiansa tästä tapauksessa. Ja nyt on tiimikytkentä siinä. Eli aletaan tähän merkkaamaan pultinreiän paikkaa tuohon ja niin poispäin. Mä poraan tähän laippaan reijät ja vetäsen sen pultilla kiinni tähän tohon noin ja sit jatkan sitä sorvaamista toiselta puolella. No niin. Katsotaan, mä sorvasin tollasen pultin pään, millä saa merkittyä nuo reijät. Eli siihen tehdään ensiksi yksi pultin reikä. Kirrataan se pultti sinne kiinni ja sitten merkataan näitä muita reikiä. Noniin, tonne jäi nätti jälki. Sitten ei muuta kuin poraamaan. Sitten aletaan poraamaan. Mä poraan siihen 12,5 mm reijän. Ja tässä on mulla tämmönen jikitys. Elikkä kun ei saanut oikein kunnolla tuohon puristimeen kiinni, niin mulla on tossa tuonne apurauta, mihin se on klämpätty kiinni. Ja sitten tää keskittäminenhän käy tämmöisessä kätevästi. Se liikkuu tuolta tähän suuntaan ja sitten toiseen suuntaan se kääntyy tästä näin. Elikkä tuolta liikutetaan näin sivusuunnasta ja sitten toiseen suuntaan tästä pöydän keskiöstä. Elikkä kun tää on
kappale kiinnitetty yleensä aina tämän pöydän keskipisteen jommalle kummalle reunalle, niin sitten tätä pöytää pyörittämällä saa toisen suunnan mätsättyä ja sitten tuolta kääntämällä tämän toisen suunnan. Elikkä se on siinä nyt noin lähellä. Tähän tarkkuuteen se on nyt riittävän lähellä ja sitten lukitaan nämä käännyt täältä. Se hyvähän tämmöisessä itäkässä koneessa on, että nämä lukitukset voi avata ja sulkea ilman, että tää heiluu tää vehje. Sittenpä vaan porataan, siinäpä ei oo mitään ihmeellistä. No niin, katsotaanpas uusiksi otto. Eli tänään päästiin niin pitkälle, että oikeastaan mä en saanut mitään muuta tehtyä kuin tämän laivan kiinnitettyä tähän näin. Joo. Siihen pitää vielä 2 pulttia lyhentää tuohon. Ja sitten eipä siinä. Tähän laipaan sitten pultataan kiinni se vaneerinen nauhanhiomakoneen vetopyörästä. Mä pulttaan sen tähän. No, ei tässä enempää. Tällä kertaa enempää. Tämän päivän saavutukset oli vähäisiä, kun oltiin niin lyhyt aika täällä. Ja tässä meni tää ensimmäisen pieleen sorvatun syvennyksen korjaamisenkin oman aikansa. Tästä jatketaan. Tuo tynkä se mä rälläköin pois siitä ja liippaan tasaiseksi ja sitten ruvetaan sorvaamaan tätä toista puolta tästä. Kiiltämään tästä eteen. Elikkä nyt on projekti päässyt niin pitkälle, että tämä kiinnityslaippa on viimeistelty. Tähän pitää parata vielä sitä puista vetopyörää varten reijät. Ja mä vedin nuo 12 millin kuusiokolopultit niin semmosella extra starkilla Loctitella kiinni tuohon laippaan ja kirrasin varsin tukevaan momenttiin. Sitten mä tuohon laippaankin viilasin kiilalle uraa ja sitten oikasin nämä pinnat. Mutta aika jännä juttu. Mitähän tämä teräslaatu on, tämä 12 millin levy? Kun tässä kävi niin, että mäpäs esitän tässä. Me käytin tätä laippaa tässä paikoillaan. Siinä on nakki. Käytin tätä laippaa tuolla paikoillaan ja mallasin sitä. Piti noi pultit kannat madaltaa, että se mahtuu pohjaan asti. Nyt se mahtuu just sopivasti pohjaan asti sinne. Joo. Ja mä tuun laittaa sen näin päin tähän, että saadaan se nauhavetopyörä niin mahdollisimman lähelle tätä moottoria tai sitten tätä laakeria, ettei se tulisi tänne kovin etäälle, kun se on kumminkin 75 millinen se. Eli tämä tulee melkein tuohon ja tästä. Tääkin vielä, tää laippa upotetaan siihen puiseen pyörään sen verran mitä tarve vaatii. Ja sitten tähän tulee tähän osaan niin ehkä 8 millin pultin kierteet. Joo. Ja niin, että mitä äsken tapahtui tämän levyn kanssa. Se olikin mysteerihomma. Nimittäin
Tämä selitys oli vähän pitkä ja sekava, mutta mä laitoin sen tonne paikoilleen näin. Täytiin vähän kolistella. Sitten mä otin pois, niin mä hakkasin tuosta laipan reunasta sen ulos. Noniin. Sitten mä laitoin tämän kappaleen sinne sorviin pyörimään. Ja meinasin, että sipasen viilalla jäystettä tuosta reunasta pois. Kävikin näin, että tää viila ei tehonnutkaan siihen reunaan. Elikkä siinä kävi niin, että pienellä vasaroinnilla tää materiaali muokkauslujittu voimakkaasti. Elikkä onkohan nyt niin, että tää levy ei olekaan ihan normaalia rakenneterästä, jotakin S355, koska tämä muokkaus lujittu niin voimakkaasti. Joo, vaikka tää onkin tämmönen halppis viila, niin se kovettu se reuna, mihin mä vähän hakkasin, niin se kovettu niin kovaksi, että tää viila ei tehonnut ollenkaan siihen. Joo. Ja tällä on viilattu oikeasti rautaa tällä viilalla. Tää oli mysteerihomma. Ja sitten sen reunan, kun mä tuolla sorvasin sitten tuon viisteen siihen, niin se oli niinkin kova, että sitä kipinät lähti. Se oli melko kovaa. Ja muutenkin tää sorvatessa tää levy käyttäytyy hieman sillä tavalla, että miten päin sen sanoisi. Elikkä ei käyttäydy samalla tavalla kuin perusrakenneteräs, vaan lastu irtoaa aika tummana tästä ja leikkautuu netisti. Joo, elikkä summa. Seuraavalla kerralla aletaan tekemään sitä vaneeripyörää tähän ja mitähän vielä. Heti kun on vaneeripyörän koko selvillä ja malli selvillä, niin mä alan tekemään saman tien sitä runkoa tähän. Kuvataan vielä pari sekuntia tähän liikkeen. Tähän tuli ihan kohtuudella tuommoinen pinta.